vähän erilaiset pelit niin kuin täällä päin. Tämmöiset semikomfyt, jos siellä jotakin paukutettaa panssariautoilla aika vähän eri setit. Lohis, mä näin sut jo. Nyt voi mennä piiloon. Oho! Taas piti varalta ottaa kirves kätteen, kun lohis tulee tänne. Niin. Tämmönen. Jos kaveri poimii toisen pellolta rompetta, niin saako kaverikin sitä rompetta? Pystyykö poimimaan? Ei. Ilmeisesti ei. Okei. Mä oon vaan tänään viljellyt. Viljellyt vaan. Vau, tyypit tuli tänne vaan kastelee mun kasvit. Vau, miten kivaa. Sitten nämä kaikki tänne talteen. Rikkaruohosta saa rahaa. Tykkään tästä pelistä sen takia. Voiko yökastella? Hetkinen. Vau, mitä sä siellä härväät? Hajottaa mun kasvit. Ei tarvi edes. Sitten laitetaan maissia kasvaa. Täytyy ehkä vielä juosta kauppaan ruoan jälkeen. Mäkin haluaisin karkkia. Mutta se on ehkä huomisen homma. Mitä nää täällä myllyttää? Mitä hittoa? Myllyttäjät myllyttää mun peltoa. Löysin mun pellosta yhtenä päivänä avaimen, mutta en tehnyt sille mitään. Jotkut muut ihmiset ois varmaan silleen, vau, tehtävä! Mutta mä oon vähän erilainen. Mä laitoin sen mun taskuun vaan. Tossa se on. Sykkivä avain. Ammuppa taivaalle. Ammuppa. Katsotaan. Mimmonen se on? Riisi mätänee peltoon. Sitäkö ne hinkkas? No kappas. Mitä te saatte muuta kuin hyvää mieltä siitä, että kastelette toisten pellon? Saako siitä jotakin farmaus XPtä? Pihaan kastelua. Pihaan oikeesti. Se on tosi tylsää. Mulla on ehkä liian surkea kastelukannu. Voi johtua siitä. Yhdessä spotissa ei ollut kasvia kasvaa. Joo, kun näitä ei saisi laittaa niinku ihan vierekkäin, niin mä silleen vähän kaoottisesti laitan. En ole myöskään optimoinut minun liilakannu. Ei mulle edes ole tommoseen reseptiä. Mitä hittoa? Kattokaa mun kannua. Miksi? Onko mun kannu huono? Häh? Maatuvan kintuille. Tykkään vuosi tuosta lörinä äänestä, koska se on jo välillä sellainen, niin kuin, että
Oon kuullut ton äänen jossakin muuallakin. Semmonen, että tää on varmaan tehty oikeasti kaatamalla vettä maahan. Mä en voi edes kokata mitään, koska mulla ei oo puoliakkaan näistä tavarasta. Okei, aina voi yhden hearty vegetable soupin tehdä. Mut siihen ei tarvitse yhden pilkkoa. Mä voin